Kaldaivin erämaa on Suomen suurin erämaa-alue. Se sijaitsee Utsjoen ja Inarinjärven välissä, Utsjoen ja Inarin kuntien alueella, muodostaen puolet koko niin sanotun Suomineidon pään takaraivosta. Tämä video onkin vain pieni pintaraapaisu valtavan 2924 neliökilometrin erämaan ainutlaatuiseen olemukseen. Kaldaivin erämaa-alue on perustettu vuonna 1991 ja aluetta hoitaa Metsähallitus. Oleellisinta kuitenkin on, että Kaldaivi on saamelaisten kotiseutua jo satojen vuosien ajalta, niin kuin Saamenmaan muutkin erämaa-alueet ja kansallispuistot. 41 kansallispuiston lisäksi Suomessa on yhteensä 12 virallista erämaa-aluetta, jotka on perustettu pohjoisen erämaaluonnon suojelemiseksi sekä luontaiselinkeinoja kuten poronhoitoa varten. Nimi Kaldaivi tulee pohjoissaamenkielisestä alueen nimikkotunturin Kaldtaivin nimestä. Vaeltajan kokema tunnelma muodostuu Kaldaivissa usein korvissa tuivertavan tuulen, havisevien tunturikoivikoiden lehtien ja kapustarinnan piipittävän laulun äänistä, toisaalta myös laajojen soiden, varvikoiden ja jokivarsien tiheyköiden tuoksuista. Kaldaivin erämaata hallitsevat laajat, vihertävät puuttomat tunturiylängöt, raudun ja taimenen asuttamat erämaajärvet, lammet, joet ja jokilaaksot sekä laajat erilaiset suotyypit ja tunturikoivikot. Kaldaivin tunturikoivikot ovat ajoittain tunturimittarin syömiä, mustalle karrelle pystyyn kuolleita miljöitä, jotka näyttävät mieleenpainuvilta jättimäisiltä teatteri- tai elokuvalavasteilta. Poroja Kaldaivissa laiduntaa yli 5-numeroinen luku. Luonnonvaraisille eläinlajeille olosuhteet ovat karut, mutta siihen nähden arktisiin oloihin sopeutuneiden lajien kirjo on vaikuttava. Ilmastonmuutos on uhka monelle lajille ja sopeutumista tullaan tulevaisuudessa tarvitsemaan yhä enemmän. Koko Kaldaivin valtava erämaa-alue on tietön, mutta alueella kulkee paikallisten aktiivisesti käyttämiä kulkuuria. Myös merkittyjä vaellusreittejä on useita, ja alue onkin mahtava paikka erämaavaelluksille. Pisin ja tunnetuin vaellusreitti kulkee valtakunnan rajan myötäisesti Kulmankijärveltä aina Sevettijärvelle asti. Kaldaiviin, kuten moneen muuhunkin erämaahan, liittyy monia tarinoita. Esimerkiksi toisen maailmansodan aikaisen saksalaisen Junker-kuljetuslentokoneen hylky lepää edelleen keskellä erämaata. Moni vaeltaja on vuosien varrella suunnitellut reittinsä sen kautta. Kaldaivin vaellusreittien varrella on muutamia autiotupia, kammeja ja porokämppiä. Muita retkeilyrakenteita ei vaeltajan kannata laajassa erämaassa juurikaan odottaa. Muistakaamme liikkua erämaassa saamelaisten kotiseutua ja sen ainutlaatuista luontoa ja usein nopeasti vaihtuvia säitä ja luonnonvoimia kunnioittaen. Kaldaivi jättää suuren jäljen, jota vaeltaja ei koskaan unohda.